Joo, hyvää huomenta kaikki rakkaat hillosipuli persesilmät. Mä kuulin juttu, että tänään lähti toi Tallik Siljalta Victoria 1 liikkeelle, niin pitäisi käydä katsomassa sitten läpi. Katsotaan nyt mitä paskaa siitä tulee. Ihan jees. Kiva ilma. Joo, sen verran piti vielä mainita, että nyt katsoin torstai 12, niin huomenna se on perjantai 13. Voi juku, voi pojaa saatana. Tää on ihan hyvää. Kaunis ilmaista. Joo, katsotaan. Hei. Mennäänkö tätä? Mitä sanoit? En mitään. Mennään ravintolavaunuun. Joo. Hyvä. Hei, täällä on tilaa juman kautta. Onks mun paperi? Varapaperi pitää olla. Joo. Siinä. Tarvitse kuvaa. Ei oo, kun se pitää näpäyttää sitä. Näpäyttää toiselle puolelle sitä kameraa, sit se näkyy. Edelleen ei, on vaan mukana. Ei oo mukana paperi. Hyvä. Tää on kukkapenkki tuolla. Joo. On se oikein lokakuinen ruusu. Rane on käynyt laittaa kiviä. Häh? Joo, Rane teki toi ihan yksin. Sokkelen kivittäjä. Se on kivimies Rane. Ollaankohan ne toiset? Kelin kivittäjä. Siis Rane Niin vitun paljon tyhjää. sä olit karkas. Sä tulit ja... Parkour. Mikä sille? Itäkeskus. Junat Vuosaareen lähtevät raiteilta. Apuna seisoo siinä, kun sovitaan nähdään kompassi aukena. No nimenomaan just siinä. Pilkunnuu sieltä. Rukoilee, kato ukko rukoilee. Please help me to get something to eat. Thank you from the bottom of your heart. Tervetuloa Helsinkiin. Kaduilla tuulee asfaltti siitä. Kauppareissulla. Taas tietoisesti. Joo. Lähtikö tulipää? Vähän tuulee, hä? Sinne meni. Nyt lähdetään dokaamaan. No otan mä vähän pihmittelen. Ja me pidetään hieno viikonloppu Tallinnassa. Nyt on vasta torstai. Näin nyt ollaan torstaissa, mutta kuitenkin mennään nyt vähän etuajalla. Ei anneta haita. No joo, kuuntele tänne vieraisiin pöytiin. Kato ihme porukkaa, Joku vilkuttelee. Joo. Siellä on ihme. Lähdetään katsomaan. Lähdetään katsomaan. Haakku mitä Ramboksi. Ramboiksi. No niin.
Mihin mä sen röykäsen? No, Voi vittu vettä auto. Ai tää paloa tää. Palaa se, joo. Janikin palaa. Yksi palo joku lähetti laivalle. Jätkä tulessa. Mä oon liekeissä. Ihan tulee. Ne meni jo. Aleksi jäi tonne T1. Tohen moni Hän pystyy. soitti mulle, miksi te ette jäänyt pois. No ei, mulla kyllä hukkuu yleensä meessä. Eikä jäänyt mikään kytää. Ei siellä Ihan Jarkko, oota hetki. Mä oon läskimäksi juosta. Reissa miehen matka tää. Se on sitten Taninan lähtö. Pikkuhiljaa ja täällä ollaan ja nautiskellaan. Niinku värkäsi. Olutta. Karjalle. Tääks riihi pääsee kohtaan lälle. Muuta pääsi pian. Onneksi tulee vastatuuli. Vähän plusaa tulee. Vähän joo. Pientä tuulen pulskaa ja kampasta ja lintu lentelee tuolla ja hummaa ruokaa ja siellä meni varastettua peräkärryä, peräkärryllinen. Ei varas, rekisteröimätön. niin. Se on morjens. Se on moro. Harjaterrasta menee vaan. Virosta saa halvalla. Jopa rosteria. Oli. Kapteenimeistön toivotetaan viihtyisää merimatkaa. Terveysinters, welcome on board MS Victoria. Vi vill arrive at the port of Salinhat, 10 p.m. We would like to remind you that it's strictly prohibited to stay on guard during the voyage. Smoking is allowed only in permanent areas from the Bon voyage. Attention parents. Jarkko, kerro meille viisauksia. Mikä? Viisauksia, kerro meille. Siinähän oli ihan tarpeeksi viisauksia. Se oli suomalaisen small talkia. Niin. Ja hyvä meininki. Niin minäkin otan mukaan. Onko se kuin hylly, missä nojaat? No päivää. Siitä on patalappu. No, Mahoitko se penkki? just. Pepe sano moi. Lähtiinkö ne muut sinne karaokebaariin? Eikö ne käy tiskillä? Takspareihin meni. Takspareihin.
Mutta hei, rahaa tuloa ei voi estää. No ei siellä. Koko ajan tulee. 90 senttiä. Mihin mahat joutuu rahojen kanssa? Otatko salkun? Ei maha mitään. Ei tuu. Siinä on, joo. Pukkaa vielä vapareita. Niin. Kato, ei se. Pukkaa vielä. Älä noin sen nappula. Kato. No jää, kun se on toi automaatti. Mikä peli tää on? Tää on Sakkipeli. 240. Jumalauta. Mä omillaan, niin mä saan kohta yhden bissan. Toivon mukaan. Kato nyt taas ei nää ei oo kruunuja, toi oli Voi vittu. Vapareita pitäis saada, mut sä oot siitä jäänyt. Mut Tai sit toi hakattu. Tai sit toi... Tiedätkö, hei, vitsi. Tiedätkö mikä muu on tiellä? Niin. Asfalttimies. Aha. Sitten pitäis mennä tonne päin. Pari on vielä vapareita. Vittu vaan loppu. 2 enää jäljellä. Lisää tulossa. Ei. 4 yhdet. Vittu 5 laitoon. Sit lopetan. Omat takas. Juu. Antakohan tää antaa sen perkeleen pankkilapu. Toi pois. 5,90. Tyhjä parempi. Oo. Oo. Miten? Mä oon pitänyt ymmärtää. Toi on jäänyt päälle. Tää automaatti. Uut bettari. Eikö vittu? Vittu se antaa sen joku. Antaaks tää kuvikko? Mä takallaan. Vittu kuvikko. Mä luotan paperikoneen. 2 senttiä vielä. Vähän niinku sun lahkes. Eiks mulla on? Vai viimeisin voi? Ei toi poistu ollenkaan. Paskakone. Toi vittu hyvä tuo kuokkaustella. Eihän me... Ei mä tiedä missä se vaan. Ei se oo päällä. Ei se oo Älä ota sormien väliin. Ei voi sen verran ottaa. Mä oon kusittain. Olipas kevyt tovi. Siis tässä mä käyn. Mene sen nousta sen niinku mukaan vai? Ei kun siis nyt ei tarvinnut niinku, että... No tää on meidän yti vieressä. Niin joo, no. 7 kerroksen pitäis mennä. Niin, no missä me ollaan? Mä ollaan 9. Eiks me käydä 2? Kato, täältä oliko tilaa? Hyvää iltaa. No niin, hyvää iltaa. Täällä asuu herra. Alaspäin ei jaksa kävellä. Ei. Mä oon läsken, minkä se lepoi? Vitsi kun tää on sun läksä, mutta siellä on ruletti vaan, mutta se maksaa runti. Sulle ikä riitä. Ai niin, ei riitäkään. Vittu mä oon 19. Niin tänne voisin panna tonnekin heti. Oisit pelannut 50 sentin panoksella. Oisin 20. Ihan millä panoksella vaan. Onko se Disko. Disko. Hei, millä kannella se oli? Mikä? Toi Blackjack. Ei sitä oo. Ai ei oo. Tää on ruletti vaan. Jättää kädet. MC Matti nyt. Ei lähde. Ei tänne. Inkki voitti 5-3. Ja ne oli 3-1 häviö. Jokerit. Kärpät. Mä laitoin Ipelle viestiä, että stadi. Istattu mulja masan menoreikkeen. Tästä ei nyt tässä menemään. Niin joo. Joo. Et sä...
Nyt on ikkunan taakse, että jeesaa masaat läikähtämään yrittää. Jumala tupattu tuon jalkapatti yläpuolelle. Saat sä jala tonne? Saa. Kevyet. Kenen jala? Sinun esimerkiksi. Ihan vitu, ei oo ihan. Mä menen tiskillä. No en mä mihinkään nukkumalla. Ei mä menen tiskillä. Ei se sun menee helvetä, ei. Kannattaa mennä tiskille. Päästä meitä selvittää. Ei meikään selvittää. Älä moja. Mikä tää tämmönen paikka? Mä en oo ikinä käynytkään täällä. Lähtää ei. Kuultavia. Ei tupakka. Tiedätkö mikä muu on painava? Kassi. Kapset. Mikä muu? Säkin. Mä jo sanoin, että kassi. Minä ja mun vitsit. Niin, mutta saisin mä tulta. Mulla ei oo tullut. Mä sain pummi joltain tosta. Anna! Nyt! Jani, Ethän anna! Jani, hauska tutustua. Mä rupesin vasta ryppää, että ootte jo ihan niinku silleen Vittu, vähän jollain mekin on. Ei mä tässä luovuta Mun pitäis ikinä. tenuttaa... Ai vittu, kun tossa saattaa olla kädet riitä. En mä ainakaan Tää ei onnistu yhdellä kädellä. Vitu kylmä täällä on, ei muuta kuin. Mulla on pakko mä en pakko mennä sisälle. Mulla on ihan vitun jäässä. Nössä. Ei kun mä oon ihan jäässä. Niin. Lokkiit näin taivaalla liitelevän. Lokkiit. Siellä oli joku lokki. Hyvä meininki. Jalka jäi oven väliin ja jalka paskana. Ja suunta tuo. Ja suunta se ja... Ehkä jopa tämä. Niina! No? Ai sä oot siellä. No niin, mä tullaan. Ei mitään kivaa. Pää puuskuttaa, mut kato kyllä. Viinaa juotu yhtään. Ei. Miedolla on menty. Ei se tai Juha mieto. Mä sanoin, että kaikki menee hyvin tänään. Kysy huomenna uudestaan. Menikö kaikki hyvin? Ei oo mitään kuvattavaa. Ei tänään. No onhan tää pakko. Siitä se lähtee. Se minä sä tuli. Mä en riissele enää ikinä. Paitsi ehkä ensi kerralla. Ehkä mä näin viikon päästä, 2 viikon päästä uusi, 3 viikon, 4, eikä edes vuonna. No,